Tervetuloa Kotkakrimin seurakunnan uuteen vlogiin. Minä olen Tapio. Ja minä olen Jenni. Me ollaan yksi henkilöitä, jotka esiintyy täällä vlogilla, mutta on myös paljon muita seurakunnan työntekijöitä ja vapaaehtoisia seurakuntalaisia tulee esiintymään tässä pitkin kautta. Ja aiheet vaihtelee ihan laidasta laitaan. On asia-aiheita liittyen seurakunnan toimituksiin tai siihen, mitä täällä tehdään. Ja sitten myös ehkä jotain huumoria saattaa olla joukossa. Ja me tullaan myös esittelemään, mitä erilaisia paikkoja meidän suuressa seurakunnassa on, koska alue on hyvin laaja, niin myös pitää saada tietää, että missä mitäkin on. Nyt me ollaan tällä hetkellä Karhulan kirkkoherranviraston edessä sisäpihalla. Eli kommentoikaa ja seuratkaa tätä kanavaa ja pyytäkää aiheita, että mistä haluatte nähdä lisää.